Aha, Nyylo tässä, terve. Tervetuloa seuraamaan Rimworldin osaa 14 ja kausi edelleenkin 3. Edellisessä jaksossa niin aloitettiin sillä, että kaikki oli kuolemankielissä ja tässä jaksossa niin jatkellaan meidän rakentamisia. Eli tuohon on jo ihan vähän unohdin laittaa tallennusta päälle ja on jo rakennellut juttuja. Jaha. Miehillä laskee kohta mieliala, onneksi on melko tapissa tällä hetkellä. Eli ai niin, toinenkin pitää purkaa seinä ja rakentaa ovi, että päästään tänne joskus. Niin, niin laitoin tuonne makkareita tulemaan ja niin kuin näkyy, niin 22 on 19. Eli näistä pikkuhiljaa alkaa tulla semmosia parempia makkareita. Ja mitäs tossa on? Steel chunkki, niin joku voisi noin kantaa kyllä pikaisesti pois. Hyvä. Ja sitten tosta pois. Katsotaan sandstone chunkit, niin noin voisi joku pikaisesti kiikuttaa pois. Eli silloin ne menee tonne ja täällä sitten kiveen kilkutteli ja niin tekee niistä tiiliä. Loistavaa. Mitäköhän muuta? Sandstoneit meillä mutta näköjään puuttuu ihan kaikki. Ei se mitään. Tutkimus on edennyt silleen niin, että me saatiin tuolta toi drug production tehtyä, eli tää on niinku sekä lääkkeet että huumeet, ja toi on semmonen ihan perusjuttu, mikä pitää tehdä. 39. Täällähän meinaa olla lämmintä. Ulkona 39, 40. Sisällä onneksi vähän vähemmän. Tuolla ilmeisesti on, kun me saatu jo sähköihot tehtyä. No olla. Ja tää me voitais tehdä silleen niin, että reconnect, niin ei mene sähköihot ympäri kämppiä. Katsotaas, miten meillä nyt näitä raaka-aineita? 30 rautaa. No se ei oo hyvä juttu se. Ja jossakin jakso oli kommentoi, että no nyt sä kaivoit jo sinne tumman vihreälle, niin mun mielestä se ei haittaa, kun nää on yksittäisiä ruutia. Lupaan olla tarvittaessa väärässä. Mut hei, tehdään tämmönen select similar ja tosta, niin kaivellaanpas meille rautaa, koska sitä me tullaan tarviimaan. Katot pois, meitä ei kiinnosta ne. Ja saisi paistaa aurinko, koska taas on video niin synkkä. Näin, patterit täynnä. Elikkä sähköä tulee vähintäänkin riittävästi. Keunike tuolla takoo kivistä tiiliä, minkä kerkiää, ja tosiaan reseptit on laitettu silleen, että tiputetaan lattialle, niin siitähän ne sitten jokainen voi käy hakemassa. Katsotaanpas nyt täältä tuotannon puolelta. Electric crematorium. Mutta jos mä teen tämän marmorista. Ai marmoriblokitkin noin vähän. Kylläpä tää on iso kone. Kauhean iso kone. Eclipse. Auringon pimeys. No nyt ei tuota kyllä nuo koneet mitään, mutta tuottikohan tää lämpöä, kun mä en muista yhtä. On kyllä hirveen jötkyläpötkylä. Pitäisikö se meidän heittää sitten tänne? Elikkä liipastas niin kuin tohon noin. Me voitais tohon laittaa vielä ovi ja sinne saat jotain muutkin. Kyllä, krematori jo sinne ja laitetaanpas työtuoli saman tien tulemaan. Noin. Ja sitten, oliko tää katollista vai katotonta aluetta? Ei kun pakkohan täällä on katto olla, koska tossa on toi patterit. Että jos ei olisi pattereita, niin ei olisi hyvä juttu. Ja keuneke tekee täällä tuolin, ja sehän on laadultaan mitä loistavin. Onko? No itse aika hyvälaatuinen. Toi oli hyvä. Niin, tää krematori on sellainen, että tännehän me sitten saahan, niin kohta tulee tulipalo. Pystytään noi huonolaatuiset vaatteet, ja sit muistaakseni niin epämääräiset kuolonuhrit myöskin polttaa. Oliko tämä sellaista paikkaa, että mihin mä alun perin miettinyt kasvimaata?
Mahdollisesti. Nyt siihen tulee krematori. Nykyhän tämä nyt viisas ajat. Ei minä tiedä. Paha sano. Pimeätähän tuolla ainakin. Tuleeko sinne sähköjohtoon minnekin? Tonne. Vähän voin pakko vetää tätä sähköjohtoa tuohon lähemmäksi. Tehdäänpäs nyt näin. Production. Ei kun poveri. Eli liipastaanpas sähköjohtosta noin tälle seinälle. Ja sitten laitetaan yksi kappale lamppuja tähän seinään tulemaan sitten. Sitten näin. Niin ei oo pimeet. Hyvä. Ja auringonpimeys päättyi, mutta sillä ei ole mitään vaikutusta meidän akkuihin. Loistavaa. Ja miten täällä menee tämä operaation makuuhuone? Muuten ihan hyvin, mutta lattiosta ei ole tietoakaan. Samoin ovi puuttuu tosta ja tosta. Puut on loppu. Ja Manhunter-päkki. Ja voi ei, pedoista pahin. Marsu. Elikkä sieltä hyökkää aivan älytön marsulaama meitä kohti. Paniikki, ornot. Ei se mitään. Me tehdään tällainen juttu, että EVK meihän tohon, koska on aika sulkea ovet. Ja sitten loppuköyri. Niin mitä olittekaan tekemässä, lopettakaa se ja menkää ampumaan. Ja EVK messääkin. Mun kyllä pitäisi ehkä turretti tutki. Noin. Tappavat 4 marsua lähestyivät tukikohtaamme. Miten meidän käy? Jaha. Ja sitten joku uskalikko on tulossa, tai rohkelikko. No niin, siihen happani eka marsu, siihen toka, siihen kolmas. Ja me kuoleeko 4.4? Kyllä. Tyhmät marsut. Noin. Menkää takaisin omiin hommiin. Ja näin. Tappajamarsut. Ei ollut kovin paha uhka. Siihen ne jäi. Jokainen oma ansas. Olisikohan ne ollut hyviä lemmikkiä. Mutta toisaalta ne oli jo kyllä käymässä päälle, että tätähän emme saa koskaan tietää. Pistetäänpä vauhtia. Ulkona edelleenkin kuuma. Puita puuttuu. Niin kuin mä olin just puuta katto. No niin. Nyt me saadaan ehkä tehtyä lääkkeitä. Saahanko? Katsotaan, löytyykö täältä omaa pöytää. Drug Laboratorio. Joo. Joo. Vähän on vaihtoehdot hintustisille tarjolla, kun eikö tätä mukaan nyt sitten mistään kivistäkään saa rakennettu? No ei näköi. No sitten teemme sen puusta. Ja laitetaanpas tuohon kohtaan. Noin. Ja kopsataan siihen työtuoli heti selän taakse. Noin. Hyvä. Ja toivottavasti tää ei tule tielle tää. Eikä sillä ole merkitystä, vaikka tulisikin. Kun siihen ei ollut tuotu mitään, niin mähän voin liipasta sen, kuulkaatten tähän näin. Mä en ole ihan varma, että auttaako sitä tää pöytä, mutta sovitaan, että auttaa. Ja nyt tosta pitäisi päästä kulkee ilman, että on työkalupakki tiellä. Ja siellä soijori tekee marsusta paistia. Tässähän oli silleen, että me saadaan tehtyä marsusta hattukin jossain kohdalla. Mutta nuo salamat pätkähtelee siihen malliin, että tuolla on tulipalo, mutta onneksi meillä tää sade on samaan aikaan käynnissä, niin noi tulipalot ei leviä, vaan sammuu sateeseen. Keunike, kuulepas. En nyt millään muotoa halua silleen niinku kannustaa pontevasti, mutta. Tähän voisit vähän noita hommia tehdä enemmän. Katota. Jos tuolla tulisi vaikka toinen apuria. Mitäs nyt tapahtuu? Rare Thrumpos. Nää oli näitä uljaita elukoita, joita ei todellakaan saa kesytettyä. Ne
syö mun tukikohdan. Joten älkäämme tehkö näin. Tortoise in your red. Jaa, se on kärvähtänyt. Mä ajattelin, että mikään sillä on, mutta se on tuonne metsäpaloon jäänyt kilppari möllöttään, niin siitä on tullut pipi. Noin. Ja täällä ihan selvästi, niin oo, psychoid leaves. Saikohan niistä tehtyä teetä? Kuulkaa teen. Crafting spot. Mun pitäisi varmaan se keittiö miettiä jossain kohdalla. Mietitäänpäs porukalla keittiöt. Eli jos mulla on kylmä huone tässä, niin pitäisikö mun silloin tää teurastuspöytä tuo tähän johonkin? Tässähän voisi olla vaikka semmonen käytävä, jos nää olis seinät. Pitäisikö me itse mallata tohon? Katotaas. Eli jos tässä olisi seinää. Jos tästä menisi seinä. Tossa olisi ovi. Täällä olisi jotain huoneita. Mitäköhän huoneita täällä voisi olla? En tiedä. Mun on vaikeaa miettiä. Lähetäänpä siitä ajatuksesta, että tässä menisi aina toi. Tässä menisi seini, jotta mä tänne saan noin ilmastointilaitteet. Eikä ookin ihan hyvää pläni. Silloin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eli 1, 2, 3. Seinä tohon 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jos mä tekisin näistä oikein isot tilat. Plop. Ja sitten ovet laittaisin noihin kohtiin. Niin tässä olisi niin kuin teurastushuone. Ja tässä olisi keittiöhuone. Ja käytävä missä tossa. On kyllä tosi iso keittiö. Tää nurkka on muuten tosi pime. Nyt tehdäänpäs tämmönen juttu. Liipastaanpäs tähän. Jaa. Terneistä on vähän vähemmän. Onko sitä täällä valmiiksi pilkottuna, niin hop, joku voisi käydä kuskaamassa. Eli saattaisi tostakin vähän valoisampi, jos me laitetaan valoa tonne. Koska sähköähän on tosi paljon. Raudat tulee sieltä, niin sitten me voitaisiin tohon kopsata toi seinävalo samaan tien. No voidaan tietysti laittaa se tohon, niin silloin sähköä ei vielä tarvi. Joo, eli keittiö olisi niinku tässä. Ja sitten teurastushuone tossa ja kylmiö kun on täällä, niin nouheta. Minkä takia me sitä keittiö oli täällä tekemässä? Aini sitä teet. Sitä teet. Joo. Elikkä noista psychic leavesistä, niin tehdäänpäs nyt tälleen. Plop, seinät tohon ja seinät tohon. Ja ovi tohon. Periaatteessa. No joo, katsotaan miten tässä käy. Ja nyt sit miettii, että toi. Tääkin huone periaatteessa pitäisi olla ja tähän tehdä venttiili ja kylmäkoneisto tonne, koska muuten tää huone on liian kuuma ja mikäs meillä on lämpötila. Täällähän on suorastaan lämmintä. Täällä on suorastaan liian lämmintä. Munhan pitää ihan selvästi ne liipasta kopio tänne ja sitten tähän nyt ainakin niin tälleen päin laittaa. Tähän kohtaan yksi. Eikö toi ollut sellaista, että siinä ei ollut katto? Tässä. Ei ole katto. Joo. Tuo huone on hirveän kuuma. Mites makkarat? Kaikki on muuten ihan ok. Tuo huone on ok. No täällä on jäähdytykset menossa, niin nää on ihan fine. Pitäisiköhän meidän toi laittaa silleen niin, että sieltä voisi sammuttaa vaikka virrat. Eiks niin? Tai sit laittaa target temperature. Ennen 31, niin se ei käytä sähköä niin paljon. Hyvä. Ja latte.
lattiaa tulee, seinää ei tule, mutta lattiaa tulee ja käytävän lattia. Olikohan se virhe laittaa tuota tulemaan? En minä tiedä. Mutta tässä, meidän huone. Ja mahtava huone onkin. Katsotaas toi lattiapuoli sitten. Niin Moira Floors ja se oli tämä. Ja liipastaanpa tosta. Jaa. Mitäs me tehtiin se tohon lattialle? Tämä on nyt 2 ja 2. Ei millä sleittiä on, mutta marmoria. Sandstone ja marmori. Tämähän on kiva. Laitetaan tosta noin. Tää, jossain kohdalla tää täytyy vaihtaa sellainen, että se on steriili, mutta kun meillä on vielä tutkittu niitä, niin eihän se vielä sitä ole. Eli tonnekin pitäisi jonkun rakentaa lattiat ja mitäs muut. Sitten sinne pitäisi olla se työpöytä. Ja laitetaanpa sinne, että ei mikään tahansa työpöytä, vaan electric stove. Ja laitetaanpa se tohon kohta. Bad temperature, mikäs pahaa temperature siellä on. Kas sillä kattoo? Onhan sillä katto. Onko siellä vaan, taitaa olla vähän lämmintä tuolla huoneessa. 40, ei ihan lähes. Saattahan siinä pikkusen siltä tuntua. Hei, täällä. Royal Tribute Collector from Broken Imperium is approaching. Fielsmelli emäntä. Siis vaimo. Ootko oikeesti? Tästä on tosi paha sanoa. Social. Mites bio? No mitäpä kuule Fielsmelli, jos käyt tuolla ihan vaan juttelemassa mukavia. Missäs nää muuten on? Ei, ethän sä vaan lähdössä pois. Help. Noni. Oli lähdössä pois. Oli liian hidas. No mikäs täällä on? Komponentteja. Minne jätitte komponentteja? No oisan tossa voinut käydä juttelemaan, mutta enpäs käynyt. Mitäpä sitä suotta. On kyllä vekkurin värinen huone. Ihan kun sä lattiassa olisi jotain pientä vikaa. Heatwave. Eikö täällä mukaan ole riittävän lämmin ollut tähän mennessä? Nyt tuli niinku vielä lämpöaalto. Minkälaisen aloituspaikan mä oon oikein valinnut? Täällähän ihmiset kuolee kuumuutta. Katsotaan, mitkä on sisällä lämpötilat. No niin, täällähän on vähän vähemmän, mutta tonhan ei tarvii jäähyttää ihan noin paljon. Siellä voi ihan hyvin toi raja olla, vaikka toi 27, niin se ei vie niin paljon. Tää huone on ihan katastrofaalinen. Sitten makkarit on melko lämpösiä ja. Onks mites muut? Tuo huone on horrible. Ja tuolla nyt kun on laitettu noin, että tuo ei jäähytä, kun noin ei valmiita. Niin. No eihän tää nyt oo paha ollenkaan. Ihan hyviä ne siellä pärjää. Noni. Ei muuta kuin unta kuullaan, patsi EVK, joka juoksuttaa puuta. Eli me voitais tutkia itse asiassa nyt sitten, tuli tuosta puusta mieleen, niin toi puun kasvatus. Onks mä tutkinut sen? Pitäisikö meidän toi kaakaakin? Olisiko siinä järkeä? No aloitetaan tuosta puusta. Eli me voitais silloin laittaa puita kasvaan tohon johonkin lähettyville. Ihan ambrosiat alkoi kasvaa jossakin lähellä. Quest available, bed battle. No tutkitaanpa tätä questia. Elikkä joku haluaa
Okei. Elikkä karavaani olisi niin kuin siellä noin, niin joku heimo jahtaa karavaania ja jos me suojeltaisiin niitä karavaanilta, jossa on kaksi varrua. Me saataisiin piano. En mä sano, että se väärin on. Totta kai. Mikä voisi mennä pieleen? Mitäköhän nyt tapahtuu? Ei näe ketään missä. Pitääkö meidän katsoa Quests uudesta? Active. Paid Battle. Neljässä päivässä saapuvat. Elikkä mulla olisi aikaa rakennella se vielä. Elikkä onks ansat kohdallaan? On. Pitäisikö meidän tonne käy rakentaa vielä yksi? Onko meillä terästä? No ei. Mites tässä muuten, kun mä viimeksi kaivelin, niin... Joo, ihan hirveesti ei enää kaivella. Tosta ja tosta. Niin kun mä ajattelin, että pitäisikö meidän teräsansa rakentaa tohon ensimmäiseksi? Siinä lähtee niinku heti luulot pois. No sehän me tehdään. Missä oli se kuurity ja spike trap mallia? Steel. Not enough. 35. No onhan meille. Fjellismelli. Kuulepas. Liipasepas aamupalat naamaan ja siivoamisen sijasta, niin... Kipaasepa kuule hakkaamaan tonne terästä. Keunike saa sitten rakennella ansat ja ollaan raudat tuolta kaiveltu. Okei. No nyt tämä ei mene ollenkaan tasaan, kun viimeksi sieltä tuli niinku noita koopria, ei kun marsuja, niin nyt sieltä tulee koopria. Et miten mä tänne nyt muotoilisin? Fielismeli. Lätkipäs ne kuule kasaa ja onneksi ovet onkin kiinni. Sitten me voitaisiin soijuri voisi jo mennä niinku tonne. Keunike voisi mennä tohon. Turretti olisi kyllä todella kiva. Noin. Fielismeli. Meppä tohon. Tai itse me tohon. Ja soijurikin heräs. Ei kun kukaan. Ei kun EVK nukkuve. EVKlla kauneusunet. Tulee tarpeeseen. Näin. Missäköhän ne koobrat on menossa? Hän mulla jätää katto näkymä päällä. Koobrat. Käärimekset. Ei minä niitä näe. Eihän ne ole jo kotiovella. Tuolla. Okei, nehän olikin jo aika lähellä. EVK, kuule. Nyt loppu kauneusunet ja kipaaseppa tohon kohtaan, kun sullakin kuitenkin siellä se pyssy on. Katsotaan, onko ennen koobria perillä. Mikä sinä oot? Ei juukeli. Animals. Se on tää. Se olisi kuule se area ykkönen, missä sun pitäisi pysyä ja... Kipaa nyt sinne. Hyvä. Nonni. Eihän täällä temppu eikä mikään. Kukas meistä olikaan paras? Hän ja EVK:llekin, niin tee mitä teet. Ei tarvitse tehdä sitä enää. Nyt sitten kaivureista. Mine. Soijor. Kipaaseppa kuule kaivamassa nuo tuolta. Noin ja keunekeen, niin sulle homma, että kasaappas toi teräs trappi ekana. Ja sitten meidän pitäisi noin koopra. Kooprat vois juoksuttaa. Sitten me tarvitaan pikimmiten tossa noin, niin noin puuansatkin pitää jonkun rakentaa. No niin, hyvin etenee. Aikataulussa ollaan. Teräsansa tulee sinne. Höhö. Keunike. Me teipäs kuule semmonen, että mepäs toi puuansani rakentaa seuraavaksi. Ja sitten toi puuansa. Hyvä. Ai niin, puut on noin kaukana.
Ei kyllä välttämättä haittaisi, vaikka tähänkin tekisi oven. Aika pitkää matkaa tuolta nyt kiertelee. Haittaisiko tuo? Ei minun mielestä. Ja sitten jos ton vielä laitat, niin hyvä. Siinä olikin puut valmiina. No niin. Mahtavaa. No sitten tehdään tällainen juttu, että nyt jos koskaan, niin kannetaanpas kiviä porukalla, koska ne tulee sitten blokkaamaan niitten tota noin ystävällisten raidereiden elämä. 55 ulkona lämmintä. Täällä voi olla, että pian jostain kun tää alkaa kuumottaa liikaa. Joo. Sleep in the heat. No sekään ei ole kyllä hyvä, että täällä liian kuumassa nukuuta. Mä voisin tohon huoneeseen, koska toihan ei ole. Paitsi terästä puuttu. Sekin vielä. No joko tossa ollaan tumman sinisellä? Ei olla. Elikkä tosta voisi nyt sitten niin edelleenkin unohan soijurihan, se oli se hyvä kaivelee, niin kuule, kipaansapas tuolta hakemassa terästä ja saahan niin tonne toi makkariin ilmastointi, niin teillä ei ole ihan niin kuuma siellä yöllä. Ja sitten tosta ja tohon laitetaan, että joku voisi kipi hakea sen. Noin, hyvä. Ja tolle sama juttu. Ja sitten tohon laitetaan noin, niin mihinkäs toi soijuri oli menossa. Kuule, vähänkään tekee töitä ennen kuin menet syömään. Eiks niin? Hyvä. Ja ton joku käy hakemassa. Hyvä. Elikkä nyt me saadaan tänne sit rakennettua toi. Mikähän toi eri värinen kuin noin muut? En ymmärrä. Light destroyed by wall destruction. Tähän mä haluaisin zoomata, mutta... Ai niin, kun tossa on ollut valo. Hölömy. Ei sitä voi kaikkea ymmärtää. Noniin. Elikkä toi pois ja toi noin. No onhan siellä makkareissa vähän lämmintä. Varsinkin kun nyt joku puuppelo jätti tohon ton. Keunakin, kuulepa. Nyt sori. Elikkä kun lämmin ilma pääsee, niin sillä vie kaikkeen huoneeseen, koska tää on yhdistettynä ulkotilaan. Kun tästä puuttuu toi kuuleri ja kuuleri puuttuu siitä sen takia, että minä en sitä siihen laittanut. Ja mitä nyt teet? Vieläkin menit terästä hakemaan. Ai siinä ei teissä ollut raaka-aineita vielä tuotuna. Voi räkää. No niin, mutta nyt luotamme, että tästä niin näkyy, että toi huone on kylmänä. Komponentti. Joko nyt? Koska sitten kun se on, niin nyt alkaa viilene. Noin näkyy. Kaikissa huoneissa laskee lämpötila hyvästi. Mahtavaa. Eli ei ole niin kuuma nukkua. Nyt sitten, siihen saatiin raudat tonne, en mene ropeloimaan. EVK, mitä teet? Aa, sä harvestat, elikkä kaadat tammi. Sitten me voitaisiin tuolta katsoa muuten näitä rautajuttuja myöskin. Otetaanpas täältä ihan tämmönen ordersia. Pätäng, vetään tuo tosta sileeksi ja toi sileeksi ja toi sileeksi ja... Noisileeksi ja tosta sileeksi. Kyllä nyt tulee rauta, ei kun terästä. Se, että onko se uhka vai mahdollisuus, niin nähtäväksi jää. Mikäs meillä ruokatilanne? Lihaa vähän vähemmän, mutta riisiä sitäkin enemmän. Hyvä. Eli riisin suhteen ollaan omavaraisia ja ei muuten riitä kasvihuoneessa, niin jäähtys. Mutta makkarit onneksi on viileet. Mites patterit? Patterissa on täydet energiat. Sitten keune kärsi vähän kuumuudesta. Ihme juttu, miten se voi olla mahdollista, vaikka sulla on peltipotta päässä.
Kuule, keunekin. Mitäpä jos laittaisit tuolta tommose kaupoihatun pää? Katsotaan, minus 3-4 ja... Joo, nyt tää sietää lämpöä paljon paremmin. Mitäköhän tää Forset Apparel tarkoittaa? Kun eihän sun mun mielestä sun pitäis... No en minä tii. Noin, katsotaanpa tätä questista. Accepted, eli vajaa pari päivää sitten ja 4 päivän päästä ovat saapumassa. Hyvä, meillähän täällä valmistelut etenee erittäin hyvin. Questi available. Toverin construction, eli mitäpä pitää tehdä? Monumentti. Monumentin rakentaminen on helppo. Eikö se ookin? Onko se? Miten sitä nyt meni ikään taas tää? B oli install. Ja nyt liipastaanpas. Tehdäänpäs nyt monumentti. Kerrankin tehdään tosi hieno monumentti johonkin. Ei tuohon ainakaan. Tätä ei voi käännellä. Mut mehän voidaan myöhemmin se purkaa, joten se ei haittaa, vaikka se olisi ikävästi keskellä tietä tässä. Näin, hyvä. Ja keuneke, mitä olitkaan tekemässä, niin tee tuo homma ihan ekana, jotta me saadaan tonne omaan beissinsä. Heatwave is over. Jee, ei kuoltu kuumuuteen. Lähellä oli, ja paha mieli tuli. No niin. Hyvä. Ja nyt keunake lähti asentamaan sen tuonne maihin samantien. Ja miten sitä nyt taas meni ikään? Jotakin tulee johonkin kohtaan. Noin tuli tohon. Sitten. Noin tuli tohon ja sitten wall. Kulipa keunekin. Mene rakentaa tiiliä. Noin. Mitäköhän meillä on? Nyt on vähän vähemmän juttu. Missä meillä on marmorit lähimmät? Mulla on nyt vähän semmonen kutina, että onko meidän marmorit loppu? Limestone. Sandstone. Marble. Hyvä. Elikkä tuolta noin. Pikkujalat vipottaa. Menkää hakemaan. Olisiko se toikin ollut? Ei. Se on muuten ottanut damaakeekin toi limestone. No niin. Eli. Marmorin puute on pahin. Mua vähän jänskettää se. 40 mitä? Sandstone. Uuden Dynixer. Mitä sä muuten kävit hakemassa? Sandstone. Mistä sä niitä kuskat? Ja sitten pitäisikö meidän tehdä muuten sellainen pikkujuttu, että nyt ne marmorit, kun ne oli olennaisempia, niin... ja niitä ei ole yhtään, niin helutetaan ne tonne. Ja yksi vääntää yötä myötä. Pitäisikö mennä nukkumaan? Tulee pahaa mieli. Toki kyllähän mä nyt pakotin sut sinne tekemään hommaa, mutta eihän siinä sitten. No storage space. Elikkä tilaa loppu. Ei se mitään. Tilaa on sen jälkeen, kun keunake on vetänyt tirsat ja Niin saadaan tonne juttuja. Eikös tämähän on, mä en vaan huomannut sitä äsken. Ei, huomaamista puheen ole. Arvatkaas mitä, hyvin arvattu. Eli, me tässä valmistaudutaan sekä monumentin tekemiseen, että siihen, että tilaa loppu, että siihen, että tuolta kohta on tulossa hyökkäys. Mutta se hyökkäys jää seuraavaan jaksoon. Toivottavasti mä muistan siinä kohdalla, kun mä rupean kuvaamaan, koska meinisin pitää tämän jakson kuvaamisen jälkeen pienen tauon. Eli,
kaikki elossa, tukikohdassa kaikki hyvin, ruokaa on, todella paljon on, vielä ei tuolla saahan noita tehtyä. Hei, sitähän mä muistanut katsoa, kattokaa. Minulla on täällä. Mistäköhän tätä tehdään? Penoksiliini. Mistä minä teen tätä? En minä tiedä. Mistä tätä tehdään? Aivan sama. Sitä tehdään niin, että... Ja tehdään niin, do until you have... 3. No sitten... Tehdäänpäs näitä smoke lift jointteja tässä työpisteellä myöskin. Ja tota... Tehdään kunnes mulla on 10. Loistavaa, koska niitähän me on aikaisemmin tehty tässä, eikö ollakin. Tässä ei ole tehty mitään muuta. Nyt me tehdään silleen niin, että tuo hävitettiin tosta mäkeen. Loistavaa. Tämä oli se juttu, minkä takia tänne tehtiin tää. Elikkä teepä teetä niin paljon, että mulla on 10. Hyvä. Niin nyt saadaan sitä teetäkin, millä myöskin saadaan kipuja pois ja sitten mielialaa nostettu ja kaikkea muuta. Mutta tässä vaiheessa taas tosi pitkä jakso kuvattu, toivottavasti ei haittaa. Jättäkää itse kommentteihin, että kumpi on parempi, semmoinen 20-25 vai tämmöinen 35-40 minsa. Musta tuntuu, että se puoli tuntia varmaan helpointa katsoa itse kullekin, mutta jättäkää ehdottomasti kommentteihin. Joka tapauksessa tässä vaiheessa taas kiitoksia kaikille ja se on seuraavan kertaa. Moi! Anssi tässä vielä. Jos pidit edellisestä videosta, niin muista tykätä peukkua ja jättää kommentti. Ja jos mielesi tekee katsoa vielä lisää videoita, niin tässä sinulle pari suositusta.